Tervetuloa uuden reissuvideon pariin. Tällä syyskuussa on hyvä alkaa kokoamaan kevätreissun video. Kun on tämmönen pikkuinen syysflunssa iskenyt päällä, niin on aikaa istua tietokoneen ääreen. Mun kohdalla reissu alkoi siirtymällä Porista tonne isolle kirkolle, tai ainakin sen läheisyyteen. Tarkka on aikataulu. Mä tulin ihan just. Reissuseura oli parasta A-ryhmää. Eli pappan kanssa oltiin lähdössä reissuun. Mulla on varmaan kaikki korvatulpat kanssa mennyt, kun oli auki tää taas. Kova on keli täällä merellä. Ei ollut mopokuskeja enempää. Ollaanko väärää aikaa liikenteessä? Iltapäivällä sitten saavuttiin aurinkoiseen Tallinnaan ja lähdettiin ajamaan isompia teitä pitkin tonne Kaakon suuntaan. Evästä. Majapaikka sitten löytyi Karin muistin ja Bookingin avulla. Nelijärve puhkekeskus. 31 €. Yö aamupalaa. 2 henkeä. Huomenta. Tämmönen viihtyisä huone. Siellä on vessat ja suihkut. Aamupalakin oli hintalaatusuhteelta oikein mainio. Aamujotos. Saadaan energiat liikkeelle vai millaisen? Katteltiin, että tässä on sopiva paana. Joku on varmaan mopolta ajelutkin. Ehkä me ei tulla, kun tää on joku latupohja. Rauman moottorikerho. Matkatie. Matkamies. Siellä meidän puhkekeskus. Taidekuvaaja. Nyt kun ei haet enää pahoin reittejä ajamalla, niin nyt tulee kävelemällä. Siinä oli joku liukastelu. Meidän luontoretkellä tarkentaako tänään? Aros se hyökkää. Tavarat kasaan ja matka jatkuu aurinkoisessa kelissä kohti etelää. Huoltoasema pihassa olles opaskyltistä pongattiin mainos museosta. Ei muuta kuin sinne siis. Meneekö Viiatti vaihtoon? Eikä ruottu lattia. No jos salainen ase pystymättä. Paikka on teidän, hei kun mopo on teidän.
Mistä kaikista toi on koottu? Karilla oli omat veikkaukset. Siinä on Skandinaavian katto ja eliten kelloa ja perää ja en tiedä mistä noi pidennykset on pidetty toi runko. Niin Joo, toi konepeltikin on hauska oloinen. se on varmaan mossessa, mutta sitten taas Siinä on Volka vähän pahempiin paikkoihin. Antillakin on kunnon kelloja. No saakeli. Mosse poikines. Astetta isompi grilli. Siinä on tommonen bokseri oivas käytös. Pemarimiehillä vaan niinku Voi kuvitella, että näillä terveisiä. on töitä. Onko toi starttimoottori? Traktori käymään. Jos jonkinnäköistä kulkuneuvoa täältä. Pistorasia poikinen. Ja serveri. Joku väestösuojelumuseo-osuus tämä. Ylilatauksen jälkeen. Joo. Toi Vanatekniikka-museo oli kyllä ihan mielenkiintoinen paikka. Kannattaa käydä. Körtsi. Minä katso saako sieltä syötävä, juotava. Saihan sieltä ihan ok ruokaa. Ja ympäristö oli paljon miellyttävämpi kuin meidän APC:llä. Sitten hypättiinkin pois kestopäällysteeltä. Tuommoinen virolainen kalkkikivipohjainen hiekkatie, niin tuommoinen kelirikkoaikaa, niin se on ihan mielenkiintoinen ajettava. Ainakin siinä saa semmoista katuuskottavuutta, kun saa pyörän ja itteensä ihan erilaiseen kuosiin. Sellainen valkoinen kuorrute peittää koko jätkä ja mopo. Tän kevätreissun teemana oli oikeastaan päästä Latvian puolelle ajelemaan ja tutustumaan vähän sinne sorateihin ja käyttää hyväksi siellä niiden tetreittiä, koska me ollaan edelleen yhtä huonoja noissa reissusuunnitelmissa. Tää päivä menisi vähän siirtymiseen Viron läpi tonne Latvian puolelle. Kaikki meistä on nähnyt tuo Virossa niitä varoitusmerkkejä sammakoista. Tolla tiellä niitä oli aika paljon. Valtaosa oli kyllä jäänyt jo autoja alle, mutta oli siinä vielä eläviäkin. Viropuolella me ei ajeltu niinku noita tetreittejä, lähinnä siirryttiin vaan eteläsuuntaan, mutta mulla oli Garminissa siinä pohjalla Viron tetreitin jäljet niinku näkyvissä. Ja sitten kun semmonen osui sopivasti siihen meidän reitillä, niin niitäkin pitkin ajeltiin vähän. Tässä oli yksi semmonen koukkaus. Varsin mukavaa uraa ajella. Kierrettiin tommonen järvi tossa ja poikettiin siinä taukopaikalla, mikä tossa vähän näkyikin hetki sitten. Hetken päästä siinä tulikin mielenkiintoinen
liikennemerkkiyhdistelmä eteen. Siinä oli tommonen niinku pihakatu ja sen alla luki Erämaa. Ja sitten oli Dead Riders-merkki. Siinä oli merkki, että TET ja tällä, samat merkit, Erämaa. Erämaahan on vähän niinku käsittääkseni niinku yksityisaluemerkki. Mutta siinä oli se hauska Dead Riders-merkki, eli oli erikseen annettu lupa ajella TET-kuskien sitä reittiä. Sieltä pihan läpi kun ajettiin, niin toisessa päässä oli samanlainen merkki. Hauskasti, että tuollainen osa ihmisistä on niin suopeita tolle TET-reitille, että ne haluaa antaa sille erillisen luvan oikeastaan ajaa heidän pihojen läpi. Jos mä oikein muistan, niin mä tein kurvikerin avulla meille reitin tonne Etelä-Viroon. Ja ihan mukavia hiekkateitä tosi senkin avulla. Tuliko Uusmaa? No. Varmaan. Se olisi majoituksen mestestä mistä? Valkas. Katsoo mitä löytyy. Lähdettiin vähän Valka iltaelämää kattoo. Joo, ruokapaikkaa. Katsotaan löytyykö. Katsotaan me vähän vihjeet huomisella ajamisella. Tässä on me majoitus täällä Valkas. Ei löyty ruokapaikkaa. Niin, meni noilla kaupaeväillä. Niin kuin eilenkin ilta. Leuhkat evää. No jäätelöannokset oli tänään leuhkat, niitä ei tullut kuvattua kyllä. Hyvä kahvia. Joo. Itse asiassa kahvia tullut joutuu tänään tosi vähän, mutta ei se ole välttämättä huono asia. Jaha Kari, mihin me huomenna mennään? Niinpä. Vai? Niinpä. Ajellaan johonkin eteenpäin. Etelään. Etelään päin. Länteen. Ja me ollaan nyt just vissiin niin kuin Viron puolella taas. Käytiin Latvian puolella. Koukattiin. Joo. Nähdään aamusti. Kyllä meidän kelpaa aamupalaa vain meille. Autotankki. Niin. Ilmastolakiin mukaan kasvihuonekaasupäästöjen ja hiilinielujen tulisi olla tasapainossa vuoteen 2035 mennessä. Joo. Paneelin mukaan tavoite voidaan yhä saavuttaa, jos pistetty meillä aamu-uutiset valmiiksi. Tässä vielä kuva tosta meidän yön majoituksesta. Jäi jostain syystä noin videot ottamatta. Hyvin nukutun yön jälkeen oli mukava lähteä liikenteeseen. Vatsat täynnä komiassa kelissä. Ei muuta kuin paanalle. Tarkoitus olisi ottaa jossain kohtaa kiinni noihin TET-reitteihin ja hyödyntää niitä tämän päivän ajeluissa. 14-15 astetta lämmintä ja ihan tyyni. Ja nyt huomaa tänään, että vihreitä tullut noihin puihin. Täällä. Tässä olisi ollut oikein mainio leiripaikka. Välillä pitää vähän arpoa, että mistä kuuluu ajaa. Varsinkin silloin kun tuntuu, että mennään taloja pihaan.
Hyvin lähti. Joku moottorivikavalo tuli päälle tossa ylämäessä just ja meinasi jäädä kiinni kun sutinin ja Kari on siellä kiinni. Okei. Maja tuohon pikkasen eteenpäin ja me auttaa. Ei mene renkaat pitää. Olematon mäki, mutta renkaat ei pidä. Näin huhtikuun puolessa välissä Latviasta löytyy paljon näköistä tommoista kelirikkotietä. Vahvasti tulee sellainen Neuvostoliitto-vipa, kun ajelee tuolla Latvian itäosissa. Rakennukset ja vähän osaltas ajoneuvokin. Se olisi kahvitauko. Saniteettitilat on tien vasemmalla puolella. Paikka, missä on pöydät ja puroja. Niin. Kahvitauko täällä jossain. Luonnonhelmassa. Missä me ollaan? Latviassa. Latvian Koilliskulmalla vai? Joo. Joo. Kari myöntyi. Joo. Pikakahvi. Venäjä on tuolla ja Viro on tuolla. Ja me ollaan tässä. Joo. Semmoista reittiä. Kovasti olisi Tikru kaivannut vähän karkeampaa rengasta näille hiekkaosuuksille ja tulevina päivinä niille mutaosuuksille. Ei ole mistään kotoisin toi Triumphi-insinöörien suunnittelema offroad-asetus. Ottaa takaapsi pois ja saat sallii ton takarenkaa sutimisen, mutta ei äärettömästi. Jossain kohtaa se rupeaa rajoittaa ja se tekee yllätyksiä, niin kuin sain tälläkin reissulla oppia. Taas olisi ollut hieno leiripaikka. Eiku uimaa? No se tästä tuli mieleen ensimmäiseksi. Oli kivaa polkua. Oli mukava. Enemmän tarvitsisi tämän kanssa treenata tommoista. Joo. Sammu kerran kakkoselta, kun moottorijärven mä tiedän mitä mä tein. Pitäis tulla kiiri. Mä ajattelin, että en mä voi pysähtyä siihen mihin sä pysähdyit. Saakeli mä en pääs liikkeelle enää. Hyvä lämmin. Tää. On lämmin. Komea olisi paikka tässäkin. Joo. Roskia vaan taas on niin sillä erilainen. Kai me jatketaan matkaa. Eiköhän. Se yllätti se likkasi. Mä katsoin, että mikä se on. Joo. Mukava hiekkaura jatkuu eteenpäin. Sitä oli varsin helppo ajaa nyt kun hiekka oli niin märkää. Ei mitään ongelmaa.
Joo, siellä. Ruoka oli hyvä. 10/2. Siis yllätti oikein toi lounaan hinta. 2 henkeä. Ruokajuomiksi otettiin kokikset vielä, niin 10 euroa 2 ihmisellä. Ei tullut toistunut seuraavina päivinä. Komea valastus. Tässä on meidän lukaalihuone ja pesuhuone on tommonen. Pikkasen tämmönen neukkutyylinen jutsu. Siisti piha. Majapaikka. Norsusti. Ulkoapäin. Kato, siinä on tommoista vähän tommoista taiteellinen tämmönen patsaskin tossa. Televa. Sinne me mennään aamuinnille. Siellä on pallokin valmiiksi. Pieni yksityiskohta. Mitä sanoo matkaaja? Joo, rekkitanko voit mennä vetää leukoja. Ja jakkara veetti yleensä. Se rikko. Kari venyy. Jumala, 0,5 metriä tuli lisää. Mä yllätyin just siitä jakkaralta. Kantapäät maa. Mun hienon kipin kuvauksessa tulikin tämmönen pätkä. GoPro päätti sensuroida sen. Aamupailaa ei tuossa majoituspaikassa ollut tarjolla lupauksista huolimatta, mutta näin viihtyisessä keittiössä voi itse itselleen tehdä aamupala omista eväistä. Edellisen ajopäivän iltapäivä saatiin nauttia jo yli 20 asteen lämmöstä. Tänä aamuna lähdettiin liikkeelle 14 asteen lämmössä, eikä aurinko paistanut. Varsin mainio keli tohon matkailurotouhuun. Nyt ei lähdettykään ajelee TT-reittejä, vaan tehtiin ihan omia reittejä kohti länttä läpi Latvian maaseudun. Semmonen kivikirkko siinä. Semmonen näköalapaikka. Melkein pistää puhaltaa kun tän tuli. Olisi kiva tietää ketä on suunnitellut tämmöstä. Tosi kätevät portaat kulkee. Tässä kohtaa päivää oltiin taas napattu kiinni Latvia TT-reitistä. Ei sitä muuten ehkä olisi tullut noita kaikki peltojen vieroksilla olevia teitä ajettua, mutta no niin tuohon TT-reittiin merkattu eikä mitään kieltomerkkejä ollut. Mikäs niitä oli ajellessa?
Tarkkasilmäinen saattaa nähdä tuo puussa killu yksi äijä katkomassa noita oksia. Tuommoista köysiä varas. Ei päässyt. Liukasta. Oho. Joku keppi otti siellä kunnolla. Tämmöisissäkin paikoissa pitää vaan muistaa ottaa tosta tikrusta etukäteen kaikki nuo uistoista pois, että pääsee ylös. Muuten se pätkii tota menoa. Mitäs me nyt täällä istuskellaan? Odotellaan. Isäntiä. Meidän pitäisi olla majapaikka tuossa rakennuksessa. Mutta ei vähän etuajassa, niin odotellaan. Joku tulisi päästää meidän sisällä. Huoneisto oikein. Se on ruokapaikan etsinnä meillä nyt ohjelmassa. Meillä on jäänyt valla toi päiväruokailu tekemättä. Joo. Tää ei oo optinen harjaha tässä kamerassa. Kyllä se on ihan vinos toi. Siinä. Pizzat ja pastat vaihtelee. Me ollaan nyt todettu tässä lyhkäinen oppimäärä Latviaan, että toi noin kauheasti vaihtelee toi mitä rahalla saa. Kyllä saa. Hyvän jäätelöannoksen saa kaksi kahvia ja iso jäätelöannos, se on 17 €. Mikäs se? Niin 17 € oli ne 2 jätskiä ja 2 kahvia. Niin, sitten Ja eilen lounaspaikassa 2 söi 10. Ja siinä oli 10,5 €, 2,5 litran kokista ja jauhelihaa pihvi se oli. Joo. Ja ranskalaiset perunat ja salaattia ja hyvä annos. Ja 5,5 €. Iso olut. Kaupassa se on euron. Euron noin. Vähän reilu. Tää on Joo. hyvä olutta. Mutta ollaan turistipaikkoja. Kuvaaminen ei, kun oli niin kova nälkä. Pizzat syöty ja lähdetään menemään. Pikkasen kulttuuria, kirkko siinä ja pizzat tossa. Luostari. Mees nyt siihen kaveris viereeni.
Kaksi samanlaista. Tässä. Lukossa on, ei me päästy harrastaa kulttuuria lainkaan. Niin, mutta meillä tuolla on. Kovio tilaa kun tähän aikaan vuodesta. Ei päästä sisään kyllä. Tuolta. Aikamoinen pytinki ollut. Ja vähän tommoista neuvostoarkkitehtuuria siihen kaveriksi. Meidän majapaikasta ja pienet kuvaukset. Tää suihku oli hauskasti. Se on tässä keittien yhteydessä. Vessa. Kivalla tommosella korokkeella. Olohuone. Ja makuuhuone. Aamulla sitten lähdettiin vähän tommosessa utusessa kelissä ajaa kohti pohjoista, pikkunen oikaisu ja kiinni Tetreittiin ja siitä kohti Pärnua. Tietysti unohtu kuvata se. Ei kauhean syvä. Hyvä pohja. Liukasta. Noi tetreitit aiheuttaa aika paljon niinku keskustelua. On puolustajia ja sitten on niitä, ketkä on vastaan. No niin. Me käytettiin tällä reissulla aika paljonkin niitä ja hyvä niin. Tämäkin pätkä, mitä me nyt ajetaan, niin oli merkattu karttaan, että maanomistajan luvalla tämä pätkä, mikä kiersi nyt vähän tämmöisiä metsiä ja sitten peltoja, pellon reunoja, niin tähän on antanut maanomistajan luvan ja silloin on hieno ajalla, kun tietää, että ei ole luvattu. Ei minkäännäköistä pitoa ole. Ei sivuun ja eteenpäin. Liukasta, liukasta, liukasta. Se noissa reiteissä on tietysti ihan ymmärrettävää, että jos se kulkee jonkun mökkiteitä, yksityisteitä pitkin se tetreitti ja se ruovitaan pahaa kuntoa tai muuten kovaa niin sillä mopoilla aiheuttaa pahennusta, niin ei se ole hyvä asia. Me ollaan kaksi tämmöistä pappamopoilijaa vakioputkilla, niin me ei kyllä kenenkään mökkiteitä ruovita pilalla. Kotinurkilla mä en tietysti noita tetreittejä ajele. Ei mulla ole mitään syytä mennä, kun löytyy muitakin reittejä. Veris viperi! Tänne olisi kuulemma pitänyt jäädä pääsiäistä viettää. Oli. Tää on joku olutpaikka. Tunnettu. Tää voi olla ihan hyvä meno illalla. Kaverilla oli urakka 60 tynnyriä ton olutta
hienoja leiripaikkoja löytyy silloin, kun niille ei ole välttämättä tarvetta. No tämäkin on kyllä tuohon latvialaista tettiin pistona merkattu. Tässä sillalla koitan tuossa välillä osoitella, että tuo oltiin leirissä silloin pari vuotta aikaisemmin, kun oltiin menossa Romaniaan. Oi, haikeena muistelee sitä reissua. Jossakin näillä kohtii kävi kyljellä, niin kun koitin näppärästi tehdä semmosen uukkari, että perä heittää vaan takarengas lyö tyhjää, mutta oli se offroad-asetus tikrus päällä ja eihän se sallinut sitä, että se pyöri niin paljon tyhjää. Kesken kaiken se katkaisi ja sitten oltiin kyljellä. Jaha, tutussa paikassa taas. Missä oltiin pari vuotta sitten. Vajaa pari vuotta sitten Romanian reissu lähtö menomatkalla. Puhdasta vettä tulee tuolta harjun sisästä. Ruokaa saatu. Hyvä ruoka. Parempi mieli. Vatsa täynnä, niin jaksaa taas ajalla. Kiva sisustus oli tossakin paikassa. Ei vaan oikein kehdannut kuvata siellä sisällä, kun oli muitakin asiakkaita. Viron puolella se TET-reittikin meni ihan tylsäksi ajaa jo. Pitkiä suoriin ja 90 mutka ja taas suoriin. Jossain kohtaa päätettiin sitten vaan oikasta tonne Pärnuun. Joo. Siinä tuttu majapaikka Pärnussa. Sinne sai mukavasti pyörät tonne takapihalle parkkiin. Ja meille annettiin oikein tommonen invahuone. Tai sanotaan liikuntarajoitteisen huone. Kai ne kattoo, että siellä on niin vanhat äijät tulossa vieraaksi, että pitää olla tommonen huone. OK hotelli. 50 yö 8 taamiaisen kanssa. Ihan Pärnun keskus. Aika sumusessa kelissä sitten lähdettiin ajaa suoraan kohti Tallinnaa. Kari, onks toi se kuivapesu? No. Nyt se rekeytynyt. Lähtee helposti. Jaha. Laiva lähtee. Juu, saadaan reissupäätökseen. Onnellisesti reissupäätökseen. Toivottavasti ei vielä ole kotona. Joo. Mut siellä on enää, no itse asiassa on sinne sit kilometrejä aika paljon. Juu. Ilman suurempia kommelluksia ei oikeastaan mitään kommelluksia. Joo. Kevät
reissu on ihan onnellisesti suoritettu. Onko nautittu? Loppujen kelit suosii. Pääosin. Tervetuloa aurinkoiseen Helsinkiin vai? Se oli semmonen reissu ilman sen suurempaa draamaa. Käytiin ajelemassa, tai lähdettiin ajelemaan ja sitä myös tehtiin. Ja jos joku jakso katsoo näin pitkään, niin kerrottakoon, että vielä pariin reissuvideoon on materiaalit täällä koneella. Et katsotaan, koska jaksaa ja ehtii niitä koostamaan. Ei muuta kuin turvallisia kilometrejä kaikille kanssamotoristeille ja kiitos seurasta. Nähdään.